Good evening, good day, hyvää päivää, hyvää iltaa. Kiitar, digital piano. Thank you.
on hyvin pitkä, just meni 11 minuuttia, niin tää on tosi hankala tehdä kaikki yksin. Sekä tällä digitaalipianolla, sekä että kiitarilla. Eli mulla ei ole vielä tekstityksiä edes missään joissa mun videoissani. Mun pitäisi laittaa. Kaikki pitäisi tehdä kaikki läppärillä. Kaikki tekstitykset nykyään niin kuin silleen läppärin kautta. Ei ole koskaan silleen, niin kuin mikä olisi helppo tehdä kännykällä. No joo. Mutta kiitos kun te katsoitte näin pitemmän version. Mä vähän editoin tätä vähän sen, mutta en kauheasti. Perusasiat vaan. Mutta kiitos kun te katsoitte, jos te katsoitte. Ja laittakaa tykkäyksiäkin minulle, jos te katsoitte tähän saakka. Mä tiedän, että tää on tosi pitkä. Mä oon yrittänyt tehdä vähän niin kuin next level -tyyppisiä, mutta kun nekään ei ole helppo löytää tai tehdä kaikki yksin. Tällä digitaalipianolla mä saisin niin sanotusti äänitettyä, mutta sitten mun pitäisi muistaa, että missä vaihtuu sointu. Sillä hetkellä mun täytyy muistaa, että näitäkin soittaa. Mulla on paljon muistettavaa. Mutta edelleen yritän sanoa näin, että kiitos kun te katsoitte. Muistakaa tykätä, jos te katsoitte ja tykkäsitte tästä. Ja tilatkaa myös muutenkin kanavani. Tällä hetkellä 74. Mutta kiitos siitä. Ja sitten mun tikkuni tahtoo olla sanoa, että olla pois päät. Noniin. Blue shell. No jaa. Mutta. Edo. No hei.